Sä oot sun muijaskaan, te ootte mökillä ihan kahdestaan, tai niin luulit vaan, siellä vaan niin lätkä maskimies, ja se halu sun pääsu oli täysiku, ja aloitte nussima, mut ootte pian haudassa, kun saatte puukosta ja vähän kirvestä, ja myös vesurista. Kenties se on lätkä maskimies, ja se halu sun pääs. Kenties se on lätkä maskimies, ja se halu myös sun ääs. Vuonna 1985 oltiin Paramountilla taas pulassa, nimittäin edellinen Friday the 13th osa 5 oli ollut iso pettymys Friday the 13th -fanien keskuudessa. Paramount sai niin paljon palautetta siitä, että mitä vittu paskaa tää on, missä vittu se on Jason, kuka vittu tää Roy, tää doppelgangeri on, kuka tää äijä on, miksi Tommy Jarvis on ihan erilainen hahmo ja kaikki on päin helvettiä. Ja jopa Frank Mancuso Jr., joka oli tuottanut kaikki osat tähän asti, paitsi se ei tietenkään ykköstä, niin sai Paramountin tuotanto johtoportaalta asti ylemmältä tasolta kirjeen, että no niin, pistäkää sitten Friday the 13th takaisin raiteille. No, sitten ensimmäinen päivä elokuuta 1986 Yhdysvaltain valkokankaalle saapui Friday the 13th part 6 Jason Lives. Ja ohjaajaksi tähän elokuvaan valittiin semmoinen henkilö kuin Tom McLaughlin. Ja se oli sitä ennen tehnyt yhden elokuvan, joka mulla on tässä. Zombies yön paholaiset. Oliko tää Night Child vai mikäs tää oli? Joku tämä One Dark Night oli tän nimi. Ihan mukiin menevä tämmönen fantasia zombie thrilleri. Goottilaista tyyliä tässä. Vänkiä erikoistehosteita. Ja tää oli pienellä budjetilla tehty. Ja sen takia siis tää Tom McLaughlin sai Aketilta postia, että nyt oli Paramountilla filmi, ei mikään ison budjetin filmi, mutta niin kuin se voisi sopia sun tyyliä. Tom McLaughlin sitten meni Paramountin studioille ja siellä sitten sille näytettiin ainakin osa näistä elokuvista ja se alkoi sitten miettiä omaa tulkintaansa sitten Friday the 13th -elokuvasta. No, tässä tyyliä vaihdettiin selkeästi niin kuin enemmän tämmöiseksi komedialliseksi. Tässä tehtiin paljon niin kuin sarjakuvamaisempi. Tässä mun mielestä ei enää keskitytä niinkään kauhukohtauksiin, vaan tilalle on otettu tämän kevytmielinen sanailu ja komediallisuus ja myöskin tämmöisen niin kuin goottihenkiset kauhukohtaukset, mutta eipä mennä asioin edelle, vaan selitetään nyt, mistä tämä elokuva kertoo. Eli Tommy Jarvis palaa, eli Tommy Jarvis on tällä kertaa kolmas henkilö, eli se tekee hänestä nyt henkilön, joka on eniten palannut näihin elokuviin sitten. Tommy Jarvis, eli pikkupoika, joka nelosessa hakkasi pään Jasonilta tohjoksi viidakkoveitsellä ja joka sitten edellisessä osassa hakkasi tämän doppelgängerin, lävisti sen sitten seipäisiin. Ja nyt tässä osassa hän on sitten ilmeisesti jälleen kerran parantolossa, mutta elokuva alkaa varsin vauhdikkaalla kohtauksella, missä Tommy Jarvis ja hänen kaverinsa sitten menee hautuumaalle ja kaivaa Jasonin ruumiin haudasta ylös ja sitten Tommy saa hirveän raivokohtauksen ja hakee sieltä sitten metallisen aidan pätkä ja hakkaa Jasonin matojen syömään ruumista sitten sillä ja jättää sen valitettavasti rautakangen siihen pystyyn ja kuinka ollakaan. On ukkosmyrsky alkanut ja salama iskee juuri tähän metallikankeen sitten ja totta kai kunnon Frankenstein tyyliin tämä sähköisku herättää sitten Jasonin eloon ja totta kai se tappaa Tommy Jarvisin kaverin ja sitten Tommy Jarvis joutuu pakenemaan täältä paikalta. Ja sitten meille esitellään paikallinen sheriffi, ja sitä tietysti Tommy Jarvis yrittää vakuutella, että ei vittu, se on Jason, vittu, me herätettiin se henki, ja sitten se pistää heti Tommy Jarvisin putkaan. Ja sen jälkeen meille esitetään sheriffin tytär,
Megan, joka tulee sitten käymään siellä, ihastuu heti tähän Tomiin, ja kuinka ollakaan Megan ja hänen ystävänsä ovat sitten täällä Crystal Lakeillä, tässä oli vaihdettu sen paikan nimi, mä en millään muista mikä se vaihdettu nimi oli, niin he ovat tämän Crystal Lakein uusia, kyllä arvasit oikein, kesäleirin ohjaajia, ja sinne on tulossa joukko lapsia. Ja totta kai, vasta haudasta herännyt Jason saapuu sitten tänne kesäleirille ja alkaa pistämään jengiä kilon palasiksi. Tässä on tämä juoni näin niin kuin pähkinänkuoressa. Joo, tässä on niin kuin selkeästi vähän erilainen lähtökohta tähän, mikä on tosi virkistävä. Ja mä tykkään sitä, että tämä on tosi nopeatempoinen elokuva ja tässä on... Siis, mä en tiedä, jostain syystä ihmiset antaa flagia hirveästi tälle Tommy Jarvisille tässä. Mitä esittää muuten semmoinen henkilö kuin Tom Matthews, mikä oli edellisenä vuonna sotteessa elokuvassa kuin Return of the Living Dead. Mä palaan tähän kohta, miksi nämä on mulle merkittäviä hahmoja, nämä kaksi, mitä tämä Matthews tulkitsee. Siis niin kuin Tommy Jarvis haluaa nimenomaan, siis se on tosi niin kuin intohimoinen siitä, että sä saat Jasonin kiinni. Ja, mutta sitten, mikä mun mielestä ehkä tarinan henkilö onkin, siis sankarihenkilö on tää Sheriffin tytär Megan, joka on söpö nuori nainen, voiko näin sanoa, ilman että joku loukkaantuu siellä, sanonpa siitä huolimatta. Mutta erittäin neuvokas, ja se on se henkilö, joka lopulta pelastaa päivän, niin kuin siis aivan mahtava. Mun mielestä nämä Tommy ja sitten tämä Megan on erittäin hyvä pariskunta siinä, ja todella sympaattisia hahmoja molemmat, ja siis mun mielestä se tekee tämän elokuvan, niin kuin, ne on erittäin suuri key setting point. Ja eikä siinä muuta, siis niin kuin muutkin hahmot on tässä tosi hyviä. Tää sheriffi, se on hyvä näyttelijä, siis sekin on niinku tosi tämmönen niinku intohimoinen siltä, hän haluaa nimenomaan Tommy Jarvisin saada niinku syytteeseen tästä kaikesta, mutta lopulta hänkin joutuu uskoon, että ei vittu Jason oikeesti, vittu Jason on saapunut tänne ja sä tappaa ja se haluaa sun päässä. Niinku tossa joku idiootti lauleskeli tuossa alussa. Niin sitten se on se apulaisheriffi, jolla on tämmönen lasertähtäin pyssy, mikä se sanotaan, että se on ostanut postimyynnistä sen. Ja sitten, you bang! Se osoittelee sitä Tommy Jarvisia sillä lasertähtäimellä. Ja sitten, where the red dot goes, you bang! Joo, se on hauska line siinä. Sitten siinä on nämä tyypilliset nuoret Meganin kaverit ja sitten pari random sivullista tappoa, mitä siellä luonnollisesti saapuu sitten tänne, mistä ehkä ikimuistettavina ovat sitten näitä paintballia pelaava joukko idiootteja, mitä Jason hakkaa armotta päät irti. Ja tästä päästäänkin luonnollisesti sitten näihin murhakohtiin. Mitä on tässä 15 kappaletta, kun tässä on? Tähän kuvattiin 3 murhaa lisää studion pyynnöstä, koska Frank Mancuccio ei ollut tyytyväinen tähän testiyleisöön, että siellä joku valittanut, että liian vähän tappoja, niin sanotaan, että 3 tappoa lisää, ja sitten ne kuvattiin. Se oli se yksi pariskunta, mikä on siellä jossain mettässä, ne menee vähän niin kuin kihloihin siellä, ja sitten se on tämä hautuumaan janitor on siinä samassa yhteydessä, ne tapetaan, se on se 3. Sitten on tietysti tämä Tomin kaveri, mitä Jason lyö nyrkin niin kuin mahasta läpitte. Ja sitten se on se yksi legendaarinen kohtaus tässä, missä Jason menee asuntoautoon ja tappaa kuskin lyömällä tätä puukolla. Puukon päähän korvaan pystyy ja sitten se auto lentää. Tämä on niin kuin oikein ison maailman stuntti. Ja siis nämä kaikki kohtaukset vaikuttavat, että ne on tosi ison budjetin elokuva, vaikka tämä ei ollut juuri ollenkaan isompi budjetti tässä kuin niin kuin edellisissä. Ja sitten siinä on se mahtava kuva, kun tämä Jason nousee tästä kolaroituneesta asuntoauto sieltä päältä, seisoo siellä päällä tuijottaen aavemaisesti, kun se auto vähän sen palaa. Seksikohtauksia tässä on yksi, siinä ei näy tissiä. Tämä on ainoa Friday the 13th sarjan elokuva, missä ei näy tissiä. Siitä vähän miinusta. Ja hei, nyt sieltä taas joku loukkaantuu, niin mä sanon puolustukseni tässä, että mun puolesta saa näkyä äijien kyrpiäkin, tiedätkö? Että mun puolesta saa tosiaan niin kuin exploitata. Siis nämä elokuvat on viihdettä, ja jos niin kuin uskottaa jälä, useimmat ihmiset, jotka menee näyttelemään näihin elokuviin, ne saa rahaa siitä, ne on mielellään, niin kuin menee itse niin kuin paljasteleen sinne. Kaikkia ei hyväksikäytetä, vaikka niitäkin tapauksia on. Mutta niin kuin se ei automaattisesti aina tarkoita hyväksikäyttöä, ja sanotaan näitä, jos mulle soitetaan, että hei Ville, kuvataan Tampereella seuraavaa Friday the 13th elokuvaa, haluatko sä olla siinä? Mä sanoin, joo. Mutta hei, tässä on semmoinen homma, että sun pitää olla kyrpä paljaina kokonaan, me kuvataan lähikuvia siitä. Todellakin.
siis kuvakkaa ihan mitä vaan, kuvakkaa persereikää, kyrpää, ihan mitä vaan. Tässä on se yksi panokohta, ja siinä on, niillä on kaikki vaatteet päällä. Mä en tiedä, kuka panee sillä lailla niin kuin housut ja kaikki päällä, mutta niin kuin tässä on semmoinen kohtaus. Se ei näytä yhtään, niin kuin se on vielä huonosti niin kuin feikattu se kohtaus siinä. Ja sitten tässä on se tietysti ehkä yksi niin kuin sarjan ehkä yksi muistettavista murhakohtauksista on tämä, kun tämä erään hahmon, tämä Jason, sitten vääntää niin kuin kaksinkerroin, tiedätkö? Sillä tämä selkä rutsahtaa. Yllättäen tämä kohtaus oli täysin veretön, mutta siitä huolimatta MPAA:n kukkahattu tädit ja munattomat sedät olivat jälleen kerran valppaana, ja he sanoi sitten ohjaaja Tom McLaughlin, että hei, tätä kohtausta pitää lyhentää. Sitten ne se ohjaaja sanoi, että hei, mutta ei siinä ole verta, että niinku, teidän ohjenuorana on se, että niinku verta ei saa näkyä liikaa. Sitten ne vaan selitti, että no, mutta kun elokuva, tämä on niin myöhäisessä vaiheessa, että tämä on niin myöhäisessä vaiheessa, että niinku, tästä niinku, tämä on kumuloitunut tämä väkivalta tähän, että tässä vaiheessa ei pitäisi näyttää enää tämmöistä kohtaa sitä ohjelmaa. Okei, fine. Joo, mutta siis tämä joutui siis käymään MPAA:n erittäin pahan seulan tässä, mutta onneksi tämä ehkä kuvattiin myös sillain tämä elokuva, että Tom McLaughlin ei ollut niinkään kiinnostunut kuvaan gorea tai splatteria, vaan hän halusi tehdä goottilaisen elokuva. Ja se sanoi silloin, kysyi Frank Mancuccioilta, että voidaanko tehdä vähän goottilainen elokuva, vähän niin kuin tällä, mä en tiedä mitään muuta, mitä mä tekisin tähän, paitsi että viedä vähän komediallisempaan ja goottilaiseen suuntaan. Ja Frank Mancuccio oli sanonut, että ei, ihan mitä vaan, tee ihan mitä vaan, mutta älä halvenna Jasonia, että Jasonin pitää olla niin kuin se pelottava terminaattori sitten. Ja näin se on onnistunut kyllä ihan hyvin kyllä. Muutamat jutut, mitkä mua vähän harmittaa tässä on se, että siis tässä on vähän tämmöistä neljännen seinän rikkovaa huumoria. Esimerkiksi tämä, kun tämä hautausmaan urakuitse kääntyy kamerat, some folks have a strange sense of humor. Ehkä vähän tuommoista ehkä niin kuin lennokasta huumoria, mutta ei sitä nyt mun mielestä ehkä liikaa ole. Ja hei, monet on sanonut sitä, että tässä elokuvassa niin on se uniikki pointti, että paitsi tässä ei ole alastomuutta, niin tässä on semmoinen ainutlaatuinen tilanne, että tänne kesäleirille tuodaan oikeasti lapsia. Mutta niin kuin joku sanoi, että joo, se tekee tästä pelottavaa, mutta niin kuin come on, hei, tämä on 80-luvun ison studion slasher-elokuva. Ihan niin kuin Jason tappaisi niin kuin yhdenkään näistä lapsen. Niin kuin siis, mä olisin ollut todella yllättynyt, jos olisi käynyt näin. Okei. Okay. I was not expecting that. Kudos. Mutta oikein toimiva paketti, ja siis monet pitää tätä parhaimpana filminä. Ja mun täytyy sanoa, että nelosen ohella tää on kyllä kärkikastia ollut. Ihan varmasti, mä en tälläkään anna ihan 4 tähteä, mutta 3,5, kuten mä annan nelosellekin. Mutta ehkä jos pitäisi valita, niin mun olisi vaikea valita, koska niin kun nelonen on semmonen ihan oikea oppinen, niin kun vähän tämmönen silmät, kulmakarvat rutussa oleva tämmönen slasher-elokuva. Mutta siinä taas niin kun tää kutonen on ehkä vähän, siis tää on niin kun sama tulkinta, mutta se on komedia. Versio, että vähän kummalla tuulella sattuu olemaan, niin näistä kahdesta voi ehkä valita. Tässä on siis mun mielestä ehkä ensimmäistä kertaa ymmärretty se, että Jason on vähän niin kuin James Bond. Vähän sama, mitä niin kuin Renny Harlin ymmärsi sitten omassa tulkinnassaan Nightmare on Elm Street osa 4, oliko se sitten vuodelta 88. Mutta 86 nämä hiffas, että Jason on vähän niin kuin James Bond. Ihmiset ovat tulleet katsomaan Jasonia näihin elokuvaan. Ne muut hahmot on oleellisia, mutta ei niin tärkeitä kuin Jason. Ja tässähän on aivan mahtava tämä alkujuttu. Monet ei tästä tykkää, mutta siis mä rakastan yli kaiken tätä James Bond-alkua, missä Jason Voorhees kävelee sieltä silmänäkymästä ja viiltää viidakkoveitteellä. Vähän niin kuin Bond ampuu, mutta Jason viiltää. Niin se on aivan mahtava nokkela idea kyllä. Että propsit sille, kuka sen on ikinä keksinytkin. Ja siis siinäkin mielessä tämä on mulle kyllä erittäin rakas elokuva, niin kuin mä sanoin siinä 3:n arvostelussa, että tää saattaa olla joko se 3. tai sitten tää oli ensimmäisiä Jasoneita, mitä mä näin. Ja mä muistan vielä elävästi, tää oli se kreikkalainen kasetti oli, missä luki HVH. Ja sitten, mistä me otettiin sitten nimi Homevideo Hervanta. Niin siinä oli tosiaan, mä kattelin sen varmaan monta kertaa, olinko mä itse vielä nauhoittanut itselleni sen. Ja sitten siinä jotenkin mulle jäi mieleen se, että niin kuin siinä oli tää Megan, siinä lukijana Meyk.
että niin kuin, joo, tämä Myyk tulee sillä. Olin ehkä vähän ihastunut tähän Myykkiin sitten siinä aikanaan kyllä, että siinä on hauska kohta, kun se Tommy Jarvis, se pistää sen pään sinne niin piiloon, tai se pistää sen siihen, niin kuin, tiedätkö, niin kuin reisiensä päälle, ja Tommy Jarvis kuiloi, se on suoraan, niin kuin kuvataan sitä haaroväliä, Myykin haaraväliä siinä, niin se oli sillä, että voisin olla tuossa tota, niin vähän Tommy Jarvisin tilalla tuohon. Niin, ja tosiaan tästä piti vielä sanoa, että Tom Matthewsista, joka näyttelee Tommy Jarvisia, niin se oli mulle niinku semmonen cool äijä, koska mä olin samoihin aikoihin näin Return of the Living Dead ensimmäisen ja toisen. Ja kummassakin näyttelee Tom Matthews, näyttelee sitä tota, samanlainen rooli, näyttelee semmoista idioottia apulaista siinä, niin mä olin sanoin, että tää jatkaa semmonen kova kauhuäijä. Ja itse asiassa mä siihen aikaan luulin, typerä poika kun olin, niin luulin, että se on sama näyttelijä kuin siis Amerikan Ninja Michael Dudikoff, mutta ei sentään, ne on kyllä samannäköiset, mutta siis en nyt ollut ihan vielä niin kovan linjan elokuvaharrastaja, että olisin tietänyt paremmin. Kyllä, meillä on tässä Shout Factoryn DVD, siis korjaan Blu-ray, A-lukittu Blu-ray. Nämä muuten kaikki levyt on ollut A-lukittu, jos mä oon sitä maininnut aikaisemmin. Siinä se on. Ja hei, tässä meillä on alkuperäinen julistetaide, kyllä, mutta hei. Toisin kuin aikaisemmista osista poiketen, niin täällä ei ole käänteistä kansipaperia, vaan täällä on joku tämmönen, miksi tätä sanotaan, tommonen takakansikuva sitten, joo. Kyllä, meillä on special featureissa, meillä on peräti 4 kommenttiraita, ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä kuuntelin niistä vain 2. Että sori, en kerran nyt enempää kuuntele. Mä kuuntelin sen, missä oli tää Tom Matthews näyttelijä ja muita näyttelijöitä, ja sitten mä kuuntelin sen, missä on ohjaaja, ja sitten nää tota, 2 muuta ohjaajaa, Adam Green ja Joe Lynch. Niillä oli tosi hyvää keskustelua. Se on varmaan uusi kommenttiraita, koska ne mainitsee siinä Westworld TV-sarja kaikkea. Se on varmaan tätä levyä varten tehty. Mä oon aika varma, että tää edellinen näyttelijäkommenttiraita on tehty sitä 2009 Paramount-satsia varten. Kummakin oli oikein viihdyttäviä kommenttiraitoja, mutta ehdottomasti siis ainakin tällä niin kuin elokuvan tekijänä niin mua kiinnostaa kyllä nämä niin kuin, kun ohjaajat juttelee niin kuin elokuvan tekemistä. Ja tässäkin ne viittaa. Tämä on siis todellinen kultakaivos, jos kiinnostaa sensuurijutut, niin kaikkien näiden levyjen nämä tota kommenttiraidat, niissä puhutaan just paljon niistä, että miten ne asioi sen justiin elokuvatarkastamon MPAA:n kanssa. Mitä ne joutui lyhentämään, mistä ne joutui trimmaan, mitä ne sai neuvoteltua takaisin ja semmoista. Jos nämä jutut sua kiinnostaa, niin nämä kyllä kannattaa kuunnella kyllä. Sitten tässä on Making of Jason Leaves Part 6. Tyypillistä Making of-matskua, mikä löytyy varmaan edellisestäkin DVD:stä. Ja sitten taas tää typerä Lost Camp. Lost Tales of Camp Blood Part 6. Joo, kattelin kelaamalla läpi. Ja sitten tää Crystal Lake Massacres Revisited Part 3. Vittu, montako näitä vielä pitää kestää näitä Revisited Part? Eli siis tää on tämmönen Blair Witch-tyyliin tehty pseudodokumentti, missä ei oikeastaan mitään sisältöä. Ihan turhaa paskaa. Sitten mä en tainnut edes kelata tota noin, niin kokonaan läpi. Sitten tässä on toisenlainen loppu, eli Tom McLoughlin teki niin, että se oli kirjoittanut tähän erilaisen loppuun, semmoisen loppun, missä niin kuin Jasonin faija tulee kattelemaan sitä hautaa, ja se on sellainen, ja sen piti loppua siihen, mutta tota no, niin se oli tosiaan sillä lailla, että toi tuottaja Frank Mancuso sanoi sitten, että tota, ei, että niin kuin, ei oteta nyt riskiä, että tämä on hieno idea, mutta niin kuin, me ei haluta niin kuin, tätä sarjaa viedä niin kuin, semmoisille urille, mistä fanit ei välttämättä tykkää. Niin kuin, viedä niin kuin, hahmon keskipistettä siirtää niin kuin Jasonin äijää tällaisia. Sitten, mutta se löytyy tässä storyboardina. Mutta sitten tärkeimpänä tässä on tämä Last Scenes, mistä mä just puhun, että missä näytetään nämä leikkaamattomat kohtaukset. Ne on niin kuin, se on niin kuin parasta ekstra matskua, mitä minä tiedän. Erittäin hyvä paketti, ja hei, tietenkään, niin kuin tästä ei meinas unohtua täysin kokonaan, mutta siis Alice Cooper, koska Tom McLoughlin ohjaaja on suuri rockmusiikin ystävänä, se oli pyytänyt Alice Cooperia tekemään tähän biisin, ja siis mun on tosi vaikea sanoa, kumpi on parempi biisi, siis tämä Man Behind the Mask Alice Cooperin, vai vuoden 87 Dokkenin Dream Warriors, mitä olen sitäkin ehkä laulellut joskus mun kanavalla joissain yhteyksissä. Kummakin on kyllä mun mielestä niin kuin ikonisia 80-luvun tämmöisiä leffa, miksi näitä sanotaan, heavy melodisen rockmusiikin niin kuin merkkiteoksia, ja kummallakin näistä on kyllä niin kuin
kumpikin on todellakin paikkaansa populaarikulttuurin sivuilla, historian sivuilla sitten ansainnut aivan varmasti. Lätkämaski mies, perkeile. Huh, siinä se. Nyt on enää puolet jäljellä ja enää kaksi Paramount-sarjaa jäljellä. Ja sillä välin kerropa sinä, mitä olet tykännyt tähän asti. Ja kerro sinä, mitä sä tykkäät tästä kuudennesta osasta. Onko se sun mielestä klassikko vai ihan silkkaa paskaa, en tiedä. Ja kerro tosiaan, mitä sä oot tykännyt tosiaan tästä ideasta, että käydään tällainen niin kuin maratonina näitä läpi. Ja todellakin, pistä peukkua, tilaa kanava ja hei, panna sitä liitykkä kanavalle nappia ja kato mitä siellä on. Mä nimittäin tein making of videon tosiaan niin näistä, kun mä teen tätä. Miten näin, kun tämmönen maratoni tehdään, niin se on vain jäsenille video, että niin kun senkin näet sieltä, jos liityt sitten kanavan jäseneksi, että paina sitä liity-nappia, tsekka. Ja tosiaan olette nähnyt varmaan ne paitamainokset, että löytyy tämmösiä, no ei tämmösiä, mutta nääkin on hienoja, nää on Luumuartin paita. Mutta niin kuin löytyy videospace-aiheisia T-paitoja sitten, että niitäkin voi tilata, jos haluaa tukea siis kanavan toimintaa, todellakin. Minä kiitän sinun ajastasi ja menen nyt katsomaan osaa 7 sitten, että palataan sitten huomenna näihin samoihin Jason-aiheisiin samalla Jason-kanavalla. Tervetuloa, terve meno, mitä ikinä. No niin, ihan paskin loppu varmaan. Ikinä saatana. Kiitos. Sä oot sun muijas kans, ote mökillä ihan kahdestaan, tai niin luulit vaan siellä... Sä oot sun muijas kans, ote mökillä ihan kahdestaan, tai niin luulit vaan siellä valtiin sätkäaski... Sätkäaski mies. Sätkäaski. This is the life of a VHS man.